Kidston jättösyöttö Tyler Moorelle. Vielä on 40 sekuntia ja Saipalla ylivoimaa. Kunik hyvään paikkaan ja nyt pomppii maaliin saakka. Ja nähdäkseni se oli tuo Cody Kunikin laukaus, joka menee sisään ennen kuin Mooli siihen koskee. Oli miten oli. Saipa siirtyy ylivoimalla Hippoksella 1-0 johtoon. Se oli suoraviivaisesti ja hienosti pelattu. Cody Kunik kauden 13 maali. Hidastuksesta nähdään vielä. Menikö siihen Tyler Mooli sorkkimaan ennen maaliviivaa? Mielestäni ei mennyt. Kurkulainen maalin takana hakee Perin ja siitä maalin edestä. Robo olisi siellä oikealla puolella. Tomasek on tässä, pelaa viivaan. Vähän vaikea syöttö mäen päälle. Sitten lähtee sellainen pommi, että siinä ei ole mitään mahdollisuuksia Westerholmilla eikä kenelläkään muullakaan, vaan Robert Roba laittaa verkot pinkeäksi. Se lähtee sellaisella salamalla tuo laukaus, että alta pois. Robert Roban laser on puhunut ja näin peli Hippoksella 1-1. Viides otteluun noista neljästä ottelusta 3 pisteen voittoa, 1 tappio Ilvekselle. Kingston toimittaa kiekon maalin eteen ja Tyler Mooli ohjaa sisään. Aloitusvoiton jälkeen Tyler Mooli laittaa kauden 14 osumansa verkon perille. Oli hieno haku kyllä Brendan Kitchenilta tuolta viivasta. Mäenpää lukee pelin aivan oikein, mutta pistää jatkotilanteessa kiekon Brendan Kitchenin syliin. Immonen pystyy pelaamaan vielä kiekon alueelle. 10 sekuntia jäljellä. Vainio ampuu suoraan päin Moolia. Keskialueelle tulee Vainio. Näin kuluvat sekunnit kellosta pois. Saipa voittaa kolmannen kerran vieras kaukalossa tällä kaudella varsinaisella peliajalla. Ja ottaa äärettömän tärkeät pisteet Jyväskylästä. 2-1. Eero Lehterän ryhmä pelasi tänään hienon vierasottelun. Vähän maalista tästä ottelusta osattiin odottaa. Moneltakin kantilta, monestakin syystä. Ja vähän maalinen siitä myös tuli. Kaiken kaikkiaan 3 maalia nähtiin.